Tervetuloa seuraamme. Tämä on Skuuppiset-ohjelma. Ja nyt on menossa eduskuntavaalit 2015 ja haastatteluvuorossamme on Marko Heinonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ennen kuin unohtuu, niin mikä on äänestysnumerosi? Numero on 95. Mitä mieltä olet kuntien pakkoliitoksista? Erittäin mielenkiintoinen kysymys. Eli meillähän täällä ihan spesiaali tilanne. Täällä on Vaasa ja Mustasaari, jotka on käytännössä kasvaneet yhteen maantieteellisesti. Jos ajatellaan eduskuntavaaleja, niin yksi teema tulee ihan varmasti olemaan meidän valtionhallinnon iso rakennemuutos. Eli mä oon sitä mieltä, että esimerkiksi Vaasa, Laihi ja Mustasaari, jos me pannaan kunnat yhteen, niin pystytään paljon helpommin sillä isolla alueella meidän palveluverkostoa laittamaan uudestaan, miettimään yhdessä. Nyt me pienellä alueella 3-4 kuntaa suunnitellaan itsenäisesti näitä asioita. On ihan selvä asia, että tämä isompi kokonaisuus helpottaa sitä palveluverkoston, joka on väistämättä edessä, niin sen palveluverkoston suunnittelua. Ja sitten sellainen sanahirviö kuin sote. Mitä osaat sanoa sotesta, sen hyvistä ja huonoista puolista? Joo, tämä on ihan samanlainen asia, että mä oon tähän sote-asiaan jostain syystä jäänyt itse kiinni, että mä oon se tutkinut kaikki lakiluonnokset, ne tähän mennessä on tullut, niin oon lukenut läpi ja niitä tutkinut. Ja tämähän on ihan välttämätön tämä sote-uudistus. Tarkoittaa sitä, että erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto tullaan laittamaan yhteen. Ja tässä on sama asia, kun mä äsken puhuin kuntaliitoksista. Eli nämä lähipalvelut tullaan määrittelemään uudestaan. Eli saattaa jossain vaiheessa olla esimerkiksi meidän maaseudun lähipalvelut on täällä Vaasassa. Ja eihän Vaasalla mitään hätää ole, mutta miten me turvataan tämän meidän maaseudun, mä en puhu nyt Laihi ja Mustasaari, vaan vielä kauempana olevan maaseudun lähipalvelusta. Tästä on kysymys. Ja sitten seuraavana, miten parantaisit työllisyystilannetta? Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Eli mä oon sitä mieltä, että tämän maan tulevaisuus ratkaistaan sillä, että miten me saadaan luotua työpaikkoja. Mä oon itse Vaasan kaupungin. Mä oon tietysti vapaa-aikatakunnan puheenjohtaja, mä oon myös työllistymistoimikunnan puheenjohtaja. Meillä on aika iso rakenteellinen työttömyys. Meillä on nuorisotyöttömyys ja toisessa päässä meillä on yli 50 työttömiä. Ja miten tämä ongelma ratkaistaan? Miten me saadaan luotua nimenomaan yksityiselle sektorille uusia työpaikkoja? Tämä on avainkysymys. Mulla on sellainen mielipide tästä itsellä, että meidän on pakko saada meidän teollisuus vetämään, vienti vetämään, me saadaan ulkomailta rahaa. Julkisen sektorin paistuminen pitää loppua. Me ei voida lyödä uutta rahaa julkiselle sektorille, esimerkiksi työllistämällä julkiselle puolelle. Koska jokainen julkisella puolella oleva työpaikka on tai maksetaan verorahoilla. Ja nämä julkisen puolen työpaikat maksaa kotitaloudet ja sitten yritykset. Eli silloin, jos ihminen pääsee yksityiselle sektorille töihin, hänen menonsa ovat pois valtiolta, valtion menoista. Ja sitten aivan toiseen asiaan. Vaasa on ottanut pakolaisia erittäin paljon, kantanut siis suuren vastuun asiasta. Mitä mieltä olet siitä, pitäisikö pakolaisia hajasijoittaa vai keskittää nykyisen mallin mukaan Vaasaan, Helsinkiin ja suuriin asutuskeskuksiin? Mielenkiintoinen kysymys. Tiesin, että tämä tulee tässä yhteydessä. Olen tästä monta kertaa itse keskustellut myös ja esittänyt mielipiteeni. Tämähän on ihan selvä asia, että meidän pitäisi pystyä hajasijoittamaan. Mutta tietysti pitää muistaa, että meillä on vapaa liikkuvuus maassa. Ja kyllähän ihmiset pakostakin hakeutuu semmoisiin paikkoihin, missä on säpinää, missä on sosiaalista toimintaa ja näin poispäin. Eli kasvukeskuksilla on kasvukeskuksien ongelmat. Toisaalta mä oon sanonut monta kertaa myös sen, että Vaasan kantokykyä näissä asioissa rupeaa olemaan aika paljon tapissa. Eli voitaisiin ihan hyvin monta tai muutama seuraava vuosi, varsinkin tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa, olla ottamatta pakolaisia. Sitten vielä semmoinen kysymys, jota mä en ole koskaan kysynyt keneltäkään, mutta nyt se tulee. Jos kunnat eivät ota pakolaisia, niin valtiollahan on periaatteessa mahdollisuus pakkokeinoin niin pakottaa kunnat ottamaan tietty prosentti, vaikkapa 2-3%. Niin mitä mieltä olisi tällaisesta pakko-otosta? No ainakin tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa, missä kunnat tällä hetkellä on, niin uskallan väittää, että tämmöiseen tilanteeseen ei tulla menemään. Mutta tämä on tietysti lähtenyt vähän hyvin aikoina, ja ketään ei kiinnosta tämmöiset asiat. Mutta tietysti huonona aikana tämmöiset asiat kärjistyy. Meillä on täysin työkykyistä suomenkielistä väestöä, jota pannaan yt-neuvotteluiden kautta, lomautetaan, pannaan
työttömäksi, niin on ihan selvä asia, että silloinhan meidän niin kuin pakolaisten ja tämmöisten, jotka ei välttämättä ole integroitunut meidän työelämään vielä, ei osaa kieltä kunnolla, niin silloin heidän työttömyysprosentti väistämättä nousee. Tämä on tietysti ongelma ja meidän pitäisi pystyä tai ottaa maahan niin paljon ihmisiä, kun pystytään integroimaan tähän yhteiskuntaan. Tässä ei ole täysin onnistuttu. Näin meille kertoi Marko Heinonen. Kiitos vastauksista. Kiitoksia.